Tulkaa vaan sit, ketkä on käynyt ja saanut takia. Eikä takia. Se on игрушка моего детства. Твоего детства? Что-то любое тут? Да. На зайка всякая. Yleensä vahingossa tosi nopeasti, eli sanokaa heti sitten, kun menee liian nopeasti, että täytyy hidastaa. Mä kerron tässä alussa nyt 90-luvun vaihteessa. Ja samoihin aikoihin maaseudulta muutettiin paljon kaupunkeihin, eli perheet muuttivat tänne kaupunkiin asumaan. Tosin esimerkiksi tämä Sörnäisten alue näytti tuolta, eli ei näyttänyt kaupungilta eikä ollut mitään kaupungin keskustaa, vaan ihan syrjässä täällä. He menivät siksi Saksaan opiskelemaan. Hanna ensin ja Elisabeth sitten vähän myöhemmin. Ja Hanna Rudman perusti koko Pohjoismaiden ensimmäisen kansanlastentarhan tänne Helsinkiin. Eli lastentarhan, joka oli tarkoitettu kaikille, ei pelkästään niille, joilla on rahaa, vaan ihan kaikille. Ja tuosta vuodesta koulurakennuksia ja muita tällaisia. Ja hän halusi tänne muun muassa, että on isot ikkunat, että tulee paljon valoa sisälle. Ja sitten nämä porraskaiteet on aika tyypilliset Viivilönnien kaiteet. Tässä on hauskaa se, että tuossa huomasitte ehkä kun tulittekin, niin on noin tommoset metalliset pokerat tuolla. Ne on hienot ja koristeelliset, mutta ne on myös käytännölliset, koska ne estää sen, että lapset eivät voi liukua sitä pitkin alas. Se on edelleen tuolla pihalla. Ja se on tämän koko Harjun alueen vanhin puurakennus, mikä on säilynyt. Ja meillä se on siis vaunumaja, siinä voi viedä rakkaa. Mutta se on edelleen olemassa myös, vaikka ympäristö on aika paljon muuta. No, lastentarhat oli tarkoitettu siis yli 3-vuotiaille, eli noin 3-6-vuotiaille. Ja toiminta niissä oli osapäiväistä, eli tultiin vain esimerkiksi aamupäivästä. Eli ei oltu 8–5, vaan ehkä ennemminkin 8–12 suurin piirtein. Ja täältä lastentarhasta annettiin aluksi lapsille ruokaa. Ilmainen ruoka on annettu niin kuin alusta asti. Pieniä tämmöisiä lastentarhamaksuja on kerätty, mutta jos ei ole pystynyt maksamaan sitä, niin sitten ei ole vaan pystynyt. Sitten se raha on kerätty jostain muualta, tai ne opettajat itse on saattaneet jopa avustaa niitä. Ja myös vaateavustuksia, eli jos on ollut niin, että lapselta puuttuu vaikka takki, niin täältä on sitten kerätty rahaa tai ommeltu itse tai jostain muualta hankittu lapselle se takki. Eli täältä on annettu lapsille ihan konkreettistakin apua. Saattoi olla niin, että oli yksi perhe, jossa oli monta lasta ja kaikilla lapsilla oli yhteensä yhdet kengät. Eli ne lapset joutuivat vuorottelemaan, että kuka saa käyttää niitä kenkiä minäkin päivänä. Eli se kertoo aika paljon siitä, millaisissa oloissa täällä elettiin. Mutta täältä lastentarhasta pyrittiin sitten mainitsin. Eli Friedrich Frödel oli saksalainen pedagogi, joka eli tuossa aika lailla 1800-luvulla. Ja häntä pidetään ihan yleisestikin lastentarhan isänä, eli keksijänä tavallaan. Hän keksi tämän sanan lastentarha. Ja hän painotti erityisesti leikkiä. Ja se, miksi hän ei ollut kovin suosittu silloin elinaikanaan, silloin kun hän eli, koska hän puhui juuri leikin puolesta, ja se oli todella radikaalia siihen aikaan Saksassa ja muuallakin. Eli siihen aikaan tietysti muualla maailmassa mentiin aikaisin kouluun ja haluttiin koulumaista opetusta, mutta Frödel puhui sen puolesta, että pienten lasten täytyy saada myös leikkiä
Schröderin palikat on siis oikeat tämmöiset pienet puipalikat. Niitä on meillä tuolla tuossa tuon kulman takana on siellä matala pöytä, niin sieltä löytyy tuollaisia palikoita. Niitä voi käydä kokeilemassa niin sitten kun lähdette kiertelemään. Niiden ajatuksena oli, että niillä voi rakentaa mitä vaan. Voi rakentaa ohjeiden mukaan tai sitten voi rakentaa ihan itse. Ja ajatuksena on, että se materiaali on aina sama, mutta se lopputulos, mitä rakennetaan, on aina erilainen. Tällaisten kuukausiaiheiden kautta. Eli yhdelle ryhmälle on valittu tämmöinen tavallaan teema, joku aihe. Voi olla joku eläin tai ammatti tai mikä vaan. Ja sen teeman kautta sitten on toimittu ja muun muassa rakenneltu niillä palikoilla tai tehty niitä ontelukuvia. Ja myös tämä työkasvatus, josta näytän kohta yhden kuvan vielä, niin liittyy siihen. Tässä on esimerkkinä nämä kuvat ja askartelut liittyy kuukausiaiheeseen vesi. Eli ollaan käsitelty sitä vettä lasten kanssa eri tavalla. Lapset on pesty vedellä siellä jotain astioita tai jotain muuta. Siellä on uitettu karnaveneitä ja sitten piirretty sadetta ja sitten on tehty tuollainen ompelukuva ja paljon kaikkea muuta. Eli todella monilainen kotitöiden harjoittelua. Tässä kuvassa tehdään pyykkiä. Aikuiset on tehty tietenkin oikeita pyykkiä, mutta lapset on harjoitellut pesemällä nokenvaatteita. Eli on ollut pienet pyykkilaudat ja muut pienet välineet ja sitten ne pienet vaatteet. Ja lapsi on siis pystynyt tavallaan omalla tasollaan harjoittelemaan sitä. Ja täällä museossa edelleen meillähän käy päiväkotiryhmiä retkellä. Mitä nuorempia lapset on, niin sitä tärkeämpää se leikki on. Eli se on kyllä semmoinen, mikä on koko suomalaista varhaiskasvatusta tai kertoo siitä alusta asti. Et se on ollut todella isossa roolissa. Ja on leikitty niin lattialla kuin pöytien ääressä kuin pihalla ja joka paikassa. Eli on ollut myös vapaata leikkiä paljon. Ja myös niitä valmiita leluja kyllä sitten, että ei pelkästään niitä valikoita. Voisin, että kaikki leikistä on jollain tavalla leikkinyt kotileikkiä joskus. Ja me tässä keskustellaan usein lastenkin kanssa, että he tunnistaa, että tämä on kotileikki. Mutta sitten mä aina kysyn heiltä, että no miksiköhän tässä kotileikissä ei ole vaikka leikkipuhelimia tai leikkitietokoneita, mitä heidän kotileikissä on. Ja he toki keksiikin sitten sen, että ei niitä ollut silloin olemassakaan. Mutta tavallaan se on ihan kiinnostava ajatus, että se on se sama leikki silti. Eli lapset leikkii sitä omaa kotia, mikä siihen aikaan on ollut. Siellä on hoidettu vauvoja ja juotettu luultavasti ja muuta tällaista. Ryhmä tässä talosta poistui 1986, siirtyi toiseen päiväkotiin. Silloin tässä talossa oli vielä lastentarhaopettajakoulutus, mutta sekin vuonna 1993 sitten siirtyi tästä pois. Mutta vuodesta 2018 alkaen täällä on nyt uudelleen ollut päiväkoti. Eli Helsingin kaupunki avasi tuohon ensimmäiseen kerrokseen uudelleen päiväkoti Ebenezerin. Se on tosi pieni, siinä on 3 ryhmää ja siellä vielä joku tulee. Sitten jos ja kun päädytte päiväkoteihin tai olette päiväkodeissa töissä, niin sitten sieltä voi olla yhteydessä meihin ja varata opastuksen tänne. Eli sitten voi tulla lapsiryhmän kanssa ja sitten täällä opastetaan ja kerrotaan, että mitä kaikkea täällä on ennen vanhaa tehty. Opastuksia on aika erilaisia. Niistä on enemmän kuvauksia tuolla lastentarhamuseo.fi-sivulla. Eli sieltä näitä vanhoja kuvia ja kuljetaan portaita. Lapsilla on tässä, ne on siksi noin niin hyvässä jonossa ylöspäin, että heillä on siis käsissään sellaiset polttopuut, koska me tuolta alakerrahuoneesta tuodaan ne sitten tänne tuon takan viereen, jotta voidaan sitten niin kuin mallintaa sitä, että miten vaikka tämmöinen talo on الصبغي عنك ديال يركانو Oi. Ei löytänyt.
Ja sitten tekee lankaa. Vuotta. Mun koti Joo. Joo. Minulla on myös minun mummolassa tämmönen vanha oppelukone. Ja meidän lapsilla leikittiin tuossa koneella. Siellä on ihan käpylehmiä tuolla. Ihania vanhaa kirjaa. Onko sitä naukiri? No niin, sä tulette sun lasten. Mä sanoin, kyllä, no se vaan oli säilynyt. Tää on ihana. Dobre. Se itse Otetaan klaasia. Ei oteta raajaa. Ja sitten tyhjällessä senillä pahaa. Meillä on kotona aika samanlainen. Joo, ja. Joo. Tosi pehmeä. Joo. Mitäs Emma on tuolla? Pieni tuuli. Kävittekö leikkimökissä? Sitten vaan sisälle. Sen menkää käymään. Mulla on ollut tommonen sienijakka, se on vähän pienempi. Joo. Tommonen musta omassa lapsuudessa. Peruna. Haluatko ottaa sellaisen kuvan? Joo. Otan kuvan sinusta. Miltä näkyy tää tällaista?
Yhdessä? Joo, okei. Oletko käynyt näissä kaikissa? Ei siellä ei ole vielä käynyt. Oletko käynyt kaikki? On. Oot siellä alhaalla. Ei. Sä olet niin usein. On. Mummo on huone. Joo. Tässä on myös paljon ihan lapset leikkivät. Vaasan kadulla ja tuolla on. Matikka. Joo.